Olen nyt osoitteen Martinkatu 28 kulmalla. Sisäänkäynti on sekä Martinkadun puolella että siellä Nukarinkadun puolella. Tonttihan on tosi iso, 1204. Siinä voi rakentaa vielä vaikka autotallin lisäksi. Mutta ennen kaikkea siinä on tilaa kaikenlaisille puutarhajutuille ja kasviviljelylle. Mutta onhan tässä tontilla jo valmiinakin omenapuita ja kirsikkapuita ja luumupuita ja marjapensaita. Todellinen hortoilijan unelma. Talo on aivan ihastuttava. Puuverhoiltu. Ihanan keltainen. 1956 vuonna rakennettu omakotitalo. Talossahan on näitä niin kutsuttuja todellisia neliöitä 86, mutta neliöitä on suunnilleen 3 kertaa tuon verran. Siinä on käyttöullakko, joka lämmitetään sähköpatterille, ja sitten on samankokoinen kellari, jossa on sauna ja pesuhuone tilat. Plus sitten varastotilaa aivan ruhtinaallisesti. No, tää on niin tosi ihana. Talohan on remontoitu pieteetillä ekologisia rakennusmateriaaleja käyttäen, ja talo lämpiää maalämmöllä. Sekin on niin yksi merkki talon ekologisuudesta. Lämmityskustannukset on todella pienet. Mutta tässä kun mennään eteenpäin tätä pihaa, niin näkee noita marjapensaita tuolla. Ja sitten näitä hedelmäpuita. Tosiaankin pihalla kasvaa kirsikkapuu ja luumpuu ja omenapuita. Pihassa on myös sellainen pieni pergola. Ja tähän on muuten aika viehättävä. Tähän hän pääsee pihaan ihan autolla. Siitä vaan portit levälle ja pääsee sisään. Mutta mennään tänne talon toiselle puolelle. Sieltä nimittäin Martinkadun puolelta pääsee tähän pihaan myös tällaisesta pienestä sievästä portista. Tuossa edessä on pienen leikkimökkikin, että tää on niin kuin lapsille jo, ja miksei vähän aikuisemmillekin, tilaa tehdä ulkona vaikka mitä. Mutta tosiaankin talo on täysin remontoitu. Viemäriverkosto uusittu. Samoin salaojaputket, niin kuin näistä näkyy. Ja se, että talon hyvin puolen kuuluu se, että siinä on niin kuin tosi iso autotalli. No, autotalli nyt ei valitettavasti pääse vilkaiseen, mutta kannattaa tulla esittelyyn, niin näytän teille sitä autotallia lähemmin. Mutta nyt kun mennään tästä pienestä portista läpi, no niin, tietenkin se aukeaa toisessa, niin tullaan tähän Martinkadulle. Tästä on tosi lyhyt matka tuonne Helsingin, no Helsinkikin on lyhyt matka, kun pääsee tuonne moottoritielle. Mutta Hyvinkään keskusta on tosi lyhyt matka. Ehkä 150 minuuttia. Mutta niin kuin näette, talo on tosi viehättävä. Siinä on niin kuin 3 huonetta tuossa keskikerroksessa, 2 makuuhuonetta ja tosi iso olohuone ja samoin somakeittiö ja tietenkin WC. Ja tontilla on kulmassa on sitten sellainen iso vanha puu, joka toimii tietämättä kesällä auringon suojana, että myös tuolen suojana. Tervetuloa tutustumaan tähän Martinkatu 28 olevan kiinteistöön.